Hyvää huomenta tai hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa mukaan tähän videohaastatteluun. Mun nimi on Timo Hämäläinen ja toimin toimarina Apila Manage Oy:ssä. Ja tänään keskustellaan siitä, miksi asiakkaat sanovat, että kaikki työasiamme osataan kunnossa, vaikka ei olekaan. Mukana meillä on työasemahallinnan osaajamme Pete eli Peter Kaselius. Tervetuloa mukaan, Pete. Morjesta Timo, kiva olla taas täällä. Joo, hienoa saada sut mukaan. Mutta asiakkaan päättäjillä on mielikuva, että kaikki on kunnossa, kun työasemien hallinta on joko ulkoistettu palveluntuottajalle kirjallisella sopimuksella, tai asiaa hoitaa talon oma porukka työsopimuksilla. Kuitenkin meillä Apilassa oma kokemus on asiakkaiden kanssa sellainen, että lähes kaikilla, eli 90 on työasemien ylläpidon osalta korjattavaa, ja useilla näistä pahojakin tietoturvapuutteita. Mutta käydään ensin lävitse, miksi työasemahallinta ei ole kunnossa, mistä se johtuu? Siis tuohon voi olla montakin eri syytä, mutta se yleisin juurisyy on lähtee sieltä ihan alusta alkaen, eli kun tehdään sitä sopimusta. Yleensä siinä sopimusta tehdessä niin ei ymmärretä oikein, että mistä sovitaan. Ei tehdä oikeita mittareita, eikä määritetä niitä oikeita asioita, mitä pitää seurata. Niin silloin myöskään on niitä mahdoton seurata, kun niitä ei ole määritetty. Ja tämä ei tietenkään johdu mitenkään niin kuin pahaenteisyydestä tai muusta, se on vaan kun ei ymmärretä välttämättä sitä palvelua oikein. Eli kumpikaan osapuoli ei ihan tarkkaan tiedä, mistä sovitaan, kun ei ole mittareita. On vähän niin kuin ostetaan sikasäkissä, siinä on hintalappu päällä ja lähdetään tekemään asioita. Kyllä, kyllä. Joo. No, miten sitten työasemahallinta ja sen mittarointi hoidetaan kunnolla? Eli mitkä on ne mittarit, joiden perusteella asiakkaat voivat arvioida tätä työasemahallinnan laatua? Onko sellaisia mittareita, mitä ne siis on? Joo, eli tosiaan me Apilalla puhutaan minimivaatimustasosta. Eli tosiaan ennen kuin lähdetään mittaamaan, mitä ne pitää määrittää se semmoinen niin kuin minimivaatimustason laitteelle, että mitkä asiat pitää olla kunnossa. Ja me ollaan Apilalla jaettu tämä 3 eri osaan, eli ensimmäinen ja kriittisin ehkä näistä on tietoturva, mikä on itsestäänselvyys, eli asiat pitää olla tietoturvallisia ennen kuin mitään muuta voi olla kunnossa. Toinen on sitten tuo ylläpito ja hallittavuus, eli sellaiset asiat, mitkä helpottaa IT-osastoa tekemään työnsä paremmin ja ehkä myös proaktiivisesti sen sijaan, että ollaan reaktiivisia aina ongelmiin. Ja kolmantena, mutta ei mitenkään vähäisimpänä, on tuo loppukäyttäjän IT-kokemus, eli kaikki asiat, mitkä vaikuttaa siihen tuottavuuteen ja tyytyväisyyteen loppukäyttäjän päässä. Alright, hyvä. Mutta hei, käydään lävitse näiden osalta muutamat esimerkit kaikista noista 3 ryhmästä. Ja aloitetaan vaikka tuosta tietoturvasta. Ja onko sulla joku hyvä käytännön esimerkki siitä ryhmästä? Joo, eli tuossa vaikka voisi olla tuo Windows-päivitykset, eli niin kuin kaikki varmaan tietääkin, niin joka kuukausi tulee Windowsiin päivityksiä, ja vaikka olisikin automaattiset päivitykset konfiguroituna ympäristö, niin se ei aina tarkoita sitä, että kaikki toimii niin kuin Strömsössä, eli niin kuin itse kaikki, niin mikään ei ole koskaan niin 100%. Että sanotaan, että 95-99% koneista toimii niin kuin pitääkin, mutta aina siellä on koneita, jotka saattaa jäädä jälkeen, eikä saa niitä päivityksiä jostain syystä. Joo. Eli Intunella työnnetään ja luullaan, että kaikki on kunnossa, mutta sitten ei kuitenkaan Intunesta välttämättä nähdä, että ei se mennytkään perille asti. Just näin. Tai vaikka se nähdäänkin, se on vaikeasti sieltä saatavilla, niin se ei ole saman tien siinä naamalla. Joo, kyllä. Miten sitten ylläpidon hallinnan osalta, onko sinulla sieltä esimerkkejä? No joo, vaikka toi levytila, että kun se alkaa täyttymään, niin sehän tuottaa erilaisia ongelmia sitten sinne koneille. Eli ensimmäinen niistä varmaan on tämä, että loppukäyttäjäkokemus alkaa kärsimään siitä, kun kone hidastuu ja loppupelissä saattaa jopa käyttö estyä. Mutta sitten muut ongelmat, semmoiset vähän rajummat on, että tietoturvahan heikkenee siinä, kun Windows-päivitykset tai sovelluspäivitykset ei tule perille. Eli silloin kone jää jälkeen kaikissa näissä. Ja kolmantena sitten tämä, kun loppukäyttäjäkokemus kärsii, niin totta kai se myös kuormittaa sitä IT-osastoa, kun sieltä tulee ylimääräisiä tikettejä. Eli monta eri ongelmaa sattuu tämmöisestä syystä. Kyllä. Miten sitten tuo ryhmäkäyttäjän kokemus? Siinähän on kysymys myös siitä, että laitetta ei voi välillä käyttää ja siis käytännössä työnteko estyy. Onko sieltä jotain hyviä esimerkkejä? No joo, ehkä helposti ymmärrettävää on tuo pitkät käynnistys- ja kirjautumisajat. Eli jos vaikka ympäristö on väärin konfiguroitu tai laitteessa on jotain vikaa, niin käynnistys- ja kirjautumisaika voi venähtää. Otetaan vaikka 1 minuutti, jos kirjautuminen kestää minuutin pidempään kuin sen pitäisi kestää, niin se ei välttämättä tunnu hirveän isolta asialta. Mutta kun otetaan vaikka 500 hengen ympäristö, niin sitten kerrot sen 500, puhutaankin 500 minuutista per käynnistys. Sitten jos konetta käynnistetään pari kertaa viikossa, niin se on yhtäkkiä 100 kertaa se 500. Ja kun se muutetaan euroiksi, niin puhutaan 10 000 euroista menetettyä työaikaa. Ihan niin yksinkertaisimmillaan. Ja se myös ruokkii huonoja tapoja, että jos kone käynnistyy pitkään, niin sitä ei välttämättä käynnistä hirveän usein. Ja sitten myös se saattaa aiheuttaa sen, että käyttäjä menee 10-15 minuutin kahville siinä käynnistyksessä, että se vielä venähtää pidempäänkin. Kyllä. Eli tuolla alkaa olla jonkunmoista rahallista merkitystä. Kyllä. Mutta sitten, jos on saatu nämä mittarit kuntoon, eli saadaan selville,
mitä vikoja siellä on oikeasti sen raportoinnin kautta, niin miten siitä päästään eteenpäin? Joo, eli kun nämä mittarit on tehty, niin ikävä kyllä näissä hallintatuotteissa ei ole oikein mekanismeja, millä näitä oikeasti pystytään seuraamaan kunnolla, niin sen takia me ollaan valittu Apilla toi Applixure-niminen tuote sinne. Eli me saadaan Applixurella workflow-tuotteella mittarit tuonne work itemiin, eli workflow boardiin, että saadaan automaattiset hälytykset näistä kaikista mittareista. Ja sitten me ollaan viety se vielä pidemmälle, että me viedään sitä meidän tikettijärjestelmään automaattisesti nämä hälytykset. Kun me saadaan automaattisesti tehtyä se, niin me voidaan myös määrittää jokaiselle hälytykselle oma SLA. Eli sen sijaan, että meillä on yksi palvelukohtainen SLA, niin meillä voi olla 30 SLAta siellä palvelun sisällä. Eli käytännössä helpottaa sitten ratkaisua, kun tiedetään, että tulee vaikka 5 tikettiä samanaikaisesti, niin kuin kriittisyystaso kohtaisesti lähdetään ratkomaan niitä tärkeysjärjestyksessä. Kyllä. Ja asiakkaalle tässä tarjotaan myös läpinäkyvyys, eli asiakas pystyy osaamatta käyttää Intunea, niin se näkee sitten sieltä Applixuren puolelta, että missä mennään. Kerrotko siitä pikkusen tarkemmin, mikä tämä asiakkaan läpinäkyvyys on? Joo, tosiaan, eli Intune ja muut hallintatuotteet niin on tehty asiantuntijoille, että sitten sun pitää oikeasti ymmärtää asioita, että sä pystyt sieltä raportoimaan erilaisia juttuja. Sitten Intune varsinkin, niin raportointi on sen huonoin osa-alue, eli siellä on tosi vaikea saada tietoa ulos, ja jotain tietoa ei saa ollenkaan. Eli sen takia toi Applixure on se, mitä me ollaan valittu, ja me voidaan myös antaa asiakkaalle pääsy, tai annetaankin asiakkaalle pääsy aina katsomaan sitä ympäristön tilaa, milloin he haluavat. Se ei tietysti vaadita heiltä sitä, mutta se on mahdollisuus. Kyllä. Eli Intunella tehdään ja Applixurella tarkastetaan, että kaikki on kunnossa. Se on vähän niin kuin taloushallinnon puolella on tilintarkastaja, joka nostaa sitten epäkohdat esiin siellä ja sitten ne korjataan. Okei. Mutta sitten kun nämä mittarit on olemassa ja tiedetään, miten kauan niiden korjaaminen saa kestää, niin miten nämä saa sitten käytännössä myös käyttöön? Yes, eli meillä on valmiina tämmöinen sapluna näihin kaikkiin 3 osa-alueeseen, eli ehdotetaan sitä meidän best practiceja, mutta sitten tietysti aina asiakaskohtaisesti katsotaan alkuvaiheessa, että mitkä mittarit on heillekin tärkeitä, sieltä karsitaan jotain, ehkä poistaa ja lisätään sitten asiakkaalle tärkeitä mittareita, ja sen jälkeen ne tehdään tämä automaatio meidän tikettijärjestelmään, että lähtee sitten kun palvelu alkaa, niin automaattisesti saadaan reagoitua niihin ongelmiin. Ja tietysti sitten seurataan niitä kuukausipalvereissa tai kvartaalipalvereissa vähän oman tahdon mukaisesti. Kyllä. Miten sitten, jos on asiakkaita, jotka epäilee, että niiden ympäristössä ei kaikki kunnossa, niin mitäs me heille voidaan tarjota? No joo, eli tuossa tapauksessa voidaan tarjota health check-palvelua tai tämmöistä projektia, eli yleensä kestää 2-3 kuukautta, missä laitetaan tuo Applixure-agentti sisään, se kerää dataa sieltä, ja sitten siinä asiakkaan kanssa käydään läpi pariin otteeseen niitä ongelmakohtia, mitä ollaan löydetty, ja sitten myös tarjotaan loppuraportti, missä ei pelkästään raportoida ongelmista, vaan myös kerrotaan, että miten niitä korjataan ja missä järjestyksessä. Joo, ja sitten jos siirrytään tästä niin kuin jatkuvaan palveluun, niin sitten tämä korjaaminen on jatkuvaa ja homma pelittää niin kuin pitäisikin. Just näin, käytännössä jatkuvaa health checkia, mitä tehdään sitten siellä ympäristössä. No niin, hienoa. Hei, kiitos Pete, tämä oli hyvä keskustelu, ja eiköhän me jatketa tästä asiakkaiden työasemaympäristöjen laittamista kuntoon jatkossakin. Kiitos. Yes, kiitoksia, näin tehdään. No niin, moi.